No niin, päivää kaikille munkin puolestani. Mä olen Katja Mäntylä ja Englannin yliopiston lehtori Jyväskylän yliopistosta, kielikampukselta, tarkemmin sanottuna kieli- ja viestintätieteiden laitoksesta. Ja mä oon nyt sitten se tiukkapiponen lingvisti, joka puhuu sitten vähän siitä kielitaidon merkityksestä ja siitä, että miten ehkä sitten lapset sitä uutta kieltä oppii. Eli aika paljon samoja teemoja kuin mitä tuli tuossa Ritvan puheenvuorossa ja mitä tuli näissä aamun puheenvuoroissa, mutta mä katson sitä sitten enemmän sieltä lingvistin näkökulmasta. Ja mä oon tähän esitykseen ottanut nyt sitten vähän tutkimusta siitä, että mitä on tutkittu lasten kielten oppimisesta. Paljonhan on tutkittu lasten niin kuin ensikielen oppimista, paljon on tutkittu myöskin tällaisissa monikielisissä perheissä, niin kuin tavallaan ikään kuin syntyjään kaksikielisten lasten kielen oppimista. Siitä meillä on tosi paljon tietoa. Joo, onko nyt parempi? Ja sitten tästä varhennetusta kielen oppimisesta, niin siitä itse asiassa on aika vähän tutkimustietoa. Pikkusen puhutaan tänään nyt siitäkin, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Mulla on myös esimerkkejä ja käytännön kokemusta. Meillä on Jyväskylän kielikampuksella yhteistyössä Jyväskylän kaupungin kanssa ollut nyt vuodesta 2012 tämmöinen kielileiri, monikielinen kielileiri lapsille tarjolla alakouluikäisille. Ja ekana vuonna meillä oli tietysti tämmöinen ihan pieni pilottikokeilu, mutta sitten siitä lähdettiin sitä vähän kasvattamaan ja nyt me ollaan sitten päästy siihen tappiin asti, mikä me logistisesti pystytään hoitamaan. 84 lasta siellä kesäkuun ensimmäisellä viikolla tänäkin vuonna tutustuu 6 eri kieleen. Ja ajan puitteissa niin kerron vähän siitäkin sitten vielä esimerkkejä. Mä oon Porista kotoisin, eli mä puhun aika tykillä. Toivottavasti pysytte vauhdissa mukana. Jos on ihan hirveän liian nopeata, niin sanokaa sitten joku, että nyt vähän hidasta siellä. Mutta saa myöskin keskeyttää, saa kysyä, jos tulee matkan varrella jotain kysyttävää. Mutta pitämättä puheitta, lapset uutta kieltä oppimassa. Jonkin verran on tutkittu siitä käsityksiä, mitä lapsilla on vieraan kielen oppimisesta. Mitä lapset ajattelee siitä, että mitä se vieraan kielen oppiminen on? Tässä on nyt pari lainausta Mari Aron väitöskirjasta. Nämä on tietysti vuodelta 2009 vanhan OPSin mukaisesti. Nämä on sellaisesta tutkimusprojektista, missä me tutkittiin yhden alakoulun lasten kielellisen tietoisuuden kehittymistä 1-6 luokalle. Ja näitä lapsia haastateltiin raukkaparkoja 1., 3., 5. vuonna. Ja kyseltiin vähän siitä, että mitä ne ymmärtää kielen oppimisella, mitä ne ajattelee kielen käytöstä, mitä ne ajattelee sellaisista metakielellisistä termeistä, kuten vaikkapa sanaa. Ja tässä on Sakari, 5. luokkalainen. 2 vuotta, 3, 4, 5, 2,5 vuotta opiskeltu englantia koulussa siihen mennessä. Ja hyvin on Sakari sisäistänyt ja sosiaalistanut sen, mistä kielen oppimisessa on kyse, eikös vaan. Englantia opitaan niin, että opettaja opettaa. Samaisesta tutkimusaineistosta ekaluokkalainen Emma kertoi, kun häneltä kysyttiin, että oletko niinku tavannut vieraita kieliä missään. No mulla on semmoinen englanninkielinen kasetti ja kirja, ja sitten isona kun mä opin englantia, niin sitten mä voin ehkä lukea sitä. Sitten kysyttiin, että no ymmärrät sä jotain siitä, jos sä kuuntelit sitä kasettia. Ei, kun mä en ole vielä opiskellut sitä englantia. Tänään ollaan kuultu paljon siitä, kuinka me nykyään eletään monikielisessä ja monikulttuurisessa yhteiskunnassa, ja sitä kieltä tulee joka tuutista, ja kieltä on tarjolla, varsinkin englantia, on tarjolla joka paikassa ja joka puolella. Mutta se ei aina välttämättä siirry itsestään. Tänään on kuultu myöskin siitä, että se ikään kuin lapset oppii sitä ihan tuosta noin vaan. Mutta ei se mene ihan niin. Kyllä siihen pikkusen tarvitaan apuja ja herättelyjä, varsinkin jos me halutaan, että se oppi tarttuu tehokkaasti ja että se jollain tavalla kehittää sitten kielitietoisuutta ja sitten toisaalta kykyä oppia ja omaksua muitakin kieliä ja sitten taas ymmärtää se kielitaidon merkityksen laajemminkin, mistä tänään on paljon ollut puhuttu. Ja se on oikeastaan se asia, minkä mä koen ja näen, että on tämän kielenopetuksen varhaistamisen kaikkein paras mahdollisuus ja se saavutus, mitä sillä voidaan saavuttaa, on se, että niistä lapsista kasvaa pienestä pitäen kielitietoisempia ja sellaisia, jotka osaa siitä ympäristön monikielisyydestä
omaksua asioita ja oppia siitä. Ei se sieltä itsestään ilmasta tule. No miten lapset oppivat kieltä? Ei ne suinkaan opi sitä niin, että opettaja opettaa. Tai no, oppii tiettyyn rajan asti. Mutta nämä pari kuvaa, mitä mulla tässä on, niin nämä on tuolta meidän kielileiriltä viime vuodelta. Tämä on Ruotsin ryhmän rastiradalta. Siellä oli sellainen rastirata, jossa oli ympäri kampusta piiloteltu kaiken näköisiä pieniä kielellisiä tehtäviä. Lasten piti selvittää, että mitä hän täällä rastilla pitää ehkä tehdä, po svenska. Ja sitten sieltä sai aina jokaiselta rastilta pienen vihjeen, ja sitten kun kaikki vihjeet oli kerätty, niin sitten löytyi aarre-palkinto, joka oli muumitikkarit koko ryhmälle. Ja nämä lapset, kun ne siis tulee sinne kielileirille, niin niiltä ei todellakaan oleteta mitään aikaisempia kielen opintoja, eli siellä lähdetään ihan tyhjältä pöydältä. Leiri kestää sen 5 arkipäivää. Joka päivä ollaan 9-3 siellä kampuksella. Ja ideana on se, että sillä kielellä toimitaan ja tehdään mahdollisimman paljon. Ja siitä, kun meillä maanantai-aamulla on niitä lapsukaisia, jotka ei välttämättä sitä kieltä ehkä hirveästi osaa tai ehkä osaavat, mutta eivät tiedä osaavansa, niin siihen, kun me päästään perjantain loppujuhlaan, jossa nämä lapset esittää erilaisia esityksiä sillä kohdekielellä, niin se ero on aika huikea. Siinä viikon aikana ehti jo aika paljon tehdä ilman mitään sen kummempia valmiita materiaaleja tai ilman mitään sen kummempia kommervenkkejä. Mutta toki se vaatii paljon tietoa kielestä systeeminä, kielitietoisuudesta, ja sitten toisaalta se vaatii pedagogisia keinoja. Tässä Venäjän ryhmä tutustuu kanssa venäjän kieleen ja kulttuuriin, päästään blinejä. Ja siellä parvella tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa sitten sillä välin, kun toiset paistaa, niin toiset leikkii kauppaa venäjäksi. Eli aivan hyvin niistä tyhjistä kananmunakennoista ja maitopurkeista niin saa tehtyä venäjänkielisiä aika helposti, ja sitten siellä pystyy sitä kauppaleikkiä leikkimään. Ei se välttämättä sen kummempaa aina vaadi. Meillä on siellä kielileirillä sellainen ideologia tai sellainen ajatus. Mehän ollaan siinä mielessä kauhean onnellisessa asemassa, että meillä ei ole opetussuunnitelmaa. Ja meillä ei ole tavoitteita. Ja ei siellä tavoitteena ole oppia yhtään mitään. Ja tässä on lainaus 8-vuotiaan Hillan kielileiriltä, että no ei se haittaa, vaikka täällä oppisi kieltä, mutta ei se ole mikään pakko. Ja se on ihan hyvä, että se ei haittaa, koska aika paljon ne siellä sen viikon aikana kieltä omaksuvat. Ja tämä asenne tavallaan se semmoinen, että no ei se haittaa, sitä kieltä on ihan kiva oppia ja se on ihan hyvä mahdollisuus ja täällä siihen tarjoutuu tilaisuus. Mutta se ei ole välttämättä sellaista pakkotyötä, eikä se ole sellaista, että mun pitää nyt oppia juuri nämä 3 sanaa, jotka siellä oppitunnilla on käyty, tai mun pitää osata nyt just sit nämä sanat, mitkä siellä oppikirjan sanalistassa on. Niin siinä on ehkä sellainen pieni ero. Toisaalta se, mikä on huomattu pienistä lapsista ja mikä on tullut täällä jo päivän aikana puheenvuoroissa, on se, että lapset yleensä on aika innostuneita sit kuitenkin ja uteliaita vieraita kieliä kohtaan. Kun ekaluokkalaiselta Matilta kysyttiin, että mitäs vierasta kieltä sä haluaisit itse oppia, haastattelijalla oli vähän tämmöinen nuuka-asenne, että yksi vieraskieli piisaisi. Ei, mä haluaisin oppia kaikki. Ja tavallaan tällaista ajattelua ja tätä innostusta ja sitä kiinnostusta ja sitä uteliaisuutta, että no mä haluan oppia kaikkia vieraita kieliä. Ja mä pystyn omaksumaan sitä tässä ihan näin, vaikka sitä ei mulle kukaan niin kuin opettaja opetakaan. Niin tämä on se, mitä me pystytään tällä kielenopetuksen tai kielen oppimisen varhaistamisella saavuttamaan. No, hyviä syitä, minkä takia kielenopiskelu kannattaa aloittaa aikaisemmin. Täällä on puhuttu tänään herkkyyskausista.
Tuossa jossain Ritvan slaidissa oli siitä, että tosiaankaan kaikilla kielitaidon osa-alueilla tämä herkkyyskausi ei ole ihan niin yksi oikoinen asia. Et me varmaan kaikki ollaan kuultu ja tiedetään siitä, että ääntäminen on semmoinen kielitaidon osa-alue, joka mitä aikaisemmin sen aloittaa, niin sitä varmemmin pääsee sitten sinne syntyperäisen puhujan tasolle. No nyt voi miettiä, että onko se syntyperäisen puhujan taso sitten se meidän tavoitekielen opetuksessa. Kuka on syntyperäinen puhuja? Täällä meillä aika monella suomi on äidinkieliä, ja jos me lähettäisiin meidän kielitaitoja ja suomen kielen taitoja ja syntyperäisen suomen kielen taidon tasoja siinä sitten mittailemaan, niin aika monia eri kielitaitoja meille varmaan tulisi ihan siinäkin. Mutta se, mikä on havaittu näissä joissain tutkimuksissa, joita on tehty nimenomaan varhennetusta kielen opetuksesta, on se, että missä nämä varhennetun kielenopetuksen oppilaat eroaa sit niin sanotuista normeista tai niistä, jotka on aloittaneet kielenopiskelun myöhemmin, on se, että se puhevalmiudet ja valmius kommunikoida ja käyttää kieltä oikeassa tilanteessa, eli ne kielenopetuksen tavoitteet, joista tänäänkin on puhuttu, niin ne on suurempia. Eli jos se kieli aloitetaan myöhemmin, niin silloin se todennäköisyys, että sitä kieltä osaa ja pystyy käyttämään oikeassa tilanteessa, niin se ei ole sitten ihan yhtä hyvät ne mahdollisuudet. Toisaalta on myös havaittu, että sanasto- ja kielioppi kehittyy verrokkeja enemmän. Tässä on nyt tämä lingvistin näkökulma taas, että otetaan se sanasto- ja kielioppi sinne mukaan. Ja nehän on osa sitten toisaalta puhevalmiutta ja valmiutta kommunikoida. Tässä on nähtävissä selkeästi opettajan kielitaidon vaikutus. Eli jos opettajalla ei ole riittävän hyvä kielitaito siinä kohdekielessä, niin silloin se ei pysty tuottamaan riittävän varioivaa, riittävän idiomaattista ja riittävän kohdekielen omasta kieltä, jotta se lapsi saisi siitä sellaisen mallin, josta se pystyy sitten oppimaan ja omaksumaan. Eli se, että osaa kieltä itse vähän sinne päin, niin ei välttämättä ole sitten kauhean hyvä lähtökohta sille, jos lähtee kieltä sitten opastamaan tai nuoria oppijoita siihen kielenkäyttöön opastamaan. Mutta näitä pitkän aikavälin hyötyjä, kun on tutkittu näistä varhennettu versus sitten nämä tällaiset myöhemmin kielen opiskelun aloittaneet, niin niitä on aika vähän tutkittu vielä. Ihan siitä syystä, että tällaista varhennettua kielen oppimista ei ole kauhean pitkään harrastettu. Espanjassa sitä on tehty vähän pidempään, sen takia siellä tämä Carmen Munoz, joka tuollakin näkyy tuolla lähteessä, niin hän on sitä vähän enemmän tutkinut. Mutta enemmän tämä lasten monikielisyys ja lasten niin kuin vieraan kielen oppiminen on keskittynyt näihin tämmöisiin niin kuin kaksikielisessä perheessä kasvaneisiin lapsiin. Et sen takia meillä on vielä valitettavan vähän tätä tällaista tutkimusta, ja sen takia nyt tavallaan tutkijan sormia syyhyttää, että mitäs kaikkea hienoa aineistoa näistä hankkeista, jotka nyt lähtevät käyntiin, niin mitä siitä sitten lähteekään irti. Puhevalmiuksen ja valmiuden kommunikoida lisäksi, niin se mikä näissä kaikissa tutkimuksissa, joissa tätä varhaista kielikasvatusta on, tai kielen oppimista on tutkittu, niin on se into ja asenne. Kieliä, kielen oppimista, vieraita kieliä, vieraita kulttuuria kohtaan. Se halu tietää lisää ja se halu päästä käyttämään sitä kieltä erilaisissa tilanteissa, niin se on ihan selkeästi eri kantimissa kuin niillä oppilailla, jotka on sitten päässeet sen kielenopetuksen, muodollisen kielenopetuksen piiriin vasta myöhemmin. Ja tämähän on se semmoinen, mikä kantaa sitten siihen, mistä Ritva puhui, elinikäiseen oppimiseen ja siihen, että meidän kielitaito karttuu, se, että me valitaan mahdollisesti muitakin kieliä kuin se enkku. Vaikka mä itse olen englannin opettaja, niin kyllä minusta on syntiä häpeä, jos meidän kielivaranto kapenee sitä vauhtia, kun se kapenee nyt tällä hetkellä sekä yksilön että yhteiskunnan. Et kyllä me tarvitaan muitakin kieliä. Ja siinä mielessä tämä, että me pystytään se into ja asenne istuttamaan siellä varhaisessa vaiheessa, niin se on sellainen pääoma, joka kantaa sitten sitä elinikäistä oppimista. Ja se vaikuttaa myöhempiin kielivalintoihin, se vaikuttaa siihen, että jaksaa olla kiinnostunut kielistä ja kulttuurista, ja se vaikuttaa siihen, että osaa ja pystyy ja tietää, miten mä hyödynnän sitä monikielistä ympäristöäni niin, että mä kehitän sitä omaa kielitaitoani ja omaa kielen ymmärrystäni siinä samalla.
Näitä pitkän aikavälin hyötyjä on toisaalta tutkittu aika vähän ehkä senkin takia, että kun niitä on tutkittu, niin se on aika pitkälti nojannut sit perinteiseen kielitaitokäsitykseen. Eli sellaisia asioita, jotka on helposti mitattavissa. Meidän on helppo mitata sanastoa, meidän on helppo mitata kielioppia, meidän on helppo mitata ääntämistä. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joita niin kuin perinteisessä kielitaidon arvioinnissa on paljon käytetty. Ja tämä on kanssa yksi asia, jota meidän pitää varmasti pohtia niin kielen opetuksessa, kielen opettajakoulutuksessa kuin kielitaidon arvioinnissakin, on se, että mitä me loppuviimeksi arvioidaan ja millä tavalla me nähdään se kielitaito. Jos ja kun me ajatellaan kielestä, että riittää, että mä tulen ymmärretyksi sillä, että mä osaan käyttää sitä eri tilanteissa, niin meidän pitäisi ottaa myös arvioinnissa huomioon. Ei me sitten voida vaatia joka ikisessä kokeessa, että no katos nyt, kun meni vähän prepositiot pieleen, sori, ei tuu kuin 8. Tämä on, kanssa sellainen, mikä varmasti on, mikä pitää ottaa huomioon ja toisaalta mikä pitää ottaa tutkimuksissakin huomioon. Et kun me lähdetään tutkimaan, niin ei se auta, että me sanotaan, että no, ne, jotka aloittaa kielenopiskelun myöhemmin, niin kyllä ne sitten jossain vaiheessa kuroo ne varhain opiskelun aloittaneet niin kiinni, jos me tehdään sitä mittausta perinteisen kielitaitokäsityksen mukaan. Mutta paljon hyviä syitä. Ja tämä, mikä tässä on jo aikaisemminkin mainittu, ja sanon sen nyt kerran vielä, koska se on sellainen kummallinen huhu, joka aina silloin tällöin pyörii, kun ihmisten kanssa juttelee. Äidinkielen taito tai mikään mukaan kielitaito ei kärsi siitä, että lähdetään kieliä opiskelemaan varhemmin tai että opiskellaan jotain uusia kieliä. Se ei ole toisilta kieliltä pois, päinvastoin. No se, mitä ja miten me kielestä opetetaan, niin sehän tietysti heijastelee meidän käsitystä kielitaidosta, käsitystä kielestä ja käsitystä oppimisesta ja opettamisesta, mistä Ritva tässä äsken paljon puhui. Ja se, mikä tässä nyt on varmaan sitten se, mitä meidän pitää pohtia, on se, että miten tehdään konkreettisesti niitä uusia käytänteitä. Ja nyt kun Anu tässä alussa sanoi, että oppimateriaaleja on tulossa parin vuoden sisään, musta on hirveän hyvä asia, että niitä oppimateriaaleja ei ole nyt. Koska jos niitä olisi, niin mehän käytettäisiin niitä oppimateriaaleja. Mutta nyt kun niitä ei ole, on pakko tehdä itse. Ja se laittaa miettimään niitä periaatteita, mitä mä haluan, mitä mä ymmärrän kielellä, mitä mä ymmärrän opettamisella, millä tavalla tämä toimii. Kokeillaanpa tuota, ai ei toiminut, no kokeillaan jotain muuta. Ei se, jos me nyt yhtenä päivänä tehdään jotain ja se menee vähän syteen, niin seuraavana päivänä tehdään toisella tavalla. Sittenpä tiedetään. Se, mitä me tiedetään tutkimuksesta, on, että suomalaiset kielen opettajat on tosi oppikirjauskollisia. Yli 90% kielen opettajista sellaisessa hyvin laajassa kyselytutkimuksessa, jonka Minna-Riitta Luukka ja kollegat muutama vuosi sitten teki, niin nojaa nimenomaan oppikirjaan. Meillä on hirveän hyviä oppikirjoja, mutta kun ei se koko totuus ja ei se maailma ole siellä oppikirjassa. Ihan samoin kuin se, että se koulun kurssi ei kaadu siihen, jos oppikirjaa ei käydäkään kokonaan läpi, vaan tehdäänkin jollain tunnilla jotain muuta. Ja sen takia nyt tässä on hirveän hyvä tilaisuus lähteä konkreettisesti luomaan uusia käytänteitä. Miten me tätä hommaa tehdään, kun ei ole niitä oppimateriaaleja? Et älkää nyt ihan kauheata kiirettä pitäkö niiden oppimateriaalien kanssa. Ja sitten toinen sellainen iso asia, nyt varsinkin niitä teistä, jotka on kielen opettajia, niin joita tämä koskee, on se, että kun tätä varhennettua kielen oppimista on tutkittu, ja sitten on huomattu, että joissain näissä perinteisen kielitaitokäsityksen mittauksissa, niin jossain vaiheessa sillä ei välttämättä olekaan enää kauheasti merkitystä, missä vaiheessa sen kielen opiskelun on aloittanut. Jossain vaiheessa ne myöhemmin opiskelun aloittaneet, ne kuroo kiinni, ne varhain aloittaneet. Todennäköisesti yksi syy tähän on se, että ne käytänteet muuttuu. Eli siellä varhennetussa kielenopetuksessa tai kielen oppimisessa, millä nimellä sitä nyt halutaankaan nimetä, niin me tehdään kaikkea, me tehdään sillä kielellä. Me ollaan toiminnallisia. Siellä on toiminnallinen näkemys siihen sekä kieleen että siihen oppimiseen. Ja sitten jossain vaiheessa siellä yläkoulussa, lukiossa, alkaa tulla se halolla päähän se semmoinen perinteisempi kielen opettaminen, johon ne, jotka on myöhemmin aloittaneet kielen opiskelun, ne on sosiaalistuneet jo alusta asti. Se opettaja opettaa ja mennään sitä oppikirjaa. Mutta ne, jotka on varhaisemmassa vaiheessa tottuneet muunlaiseen toimintaan,
koska niillä pienillä lapsilla ei voi sitä sellaista perinteistä kielenopetusta harrastaa. Niin ne kärsii sitten siinä vaiheessa, koska se ei ole se tapa, jolla ne on tottuneet kieltä omaksumaan. Ja yhtäkkiä pitäisikin omaksua uudenlaiset oppimisen tavat ja toisaalta myöskin ehkä uudenlainen oppimiskäsitys kuin se, mihin on tottunut. Ehkä enää ei olekaan ok se, että mä tuun toimeen tällä kielellä, vaan sitten se muuttuu enemmän sellaiseksi niin sanotusti koulumaiseksi. Ja tämä on se sellainen, mitä on näissä tutkimuksissa pohdittu aika tavalla. Että muuttuuko se sitten siinä vaiheessa, vaikka Ritva sanoi, että meillä ei ole täällä niinku tietylle ikäryhmälle, että ei ole sellaisia tiettyjä tapoja opettaa, vaan aina lähdetään siitä yksilöstä. Mutta tätä voi nyt pohtia, että suhtautuuko sitä sitten eri tavalla siihen seiskaluokkalaisten kielen opettamiseen, kun sitä suhtautuu vaikkapa sen 6-vuotiaan tai 7-vuotiaan kielen omaksumiseen. Et jos me saadaan nyt niitä käytänteitä, mitä täällä luodaan, jos me saadaan niitä siirrettyä sinne myöhemmille vaiheille ja sitä samaa asennetta kieleen ja sen oppimiseen siirrettyä sinne, niin vitsit, me ollaan hyvässä tilanteessa 10 vuoden päästä. No mikä sitten on hyvä opetusta? Miten opettaa kieltä lapsille? Tämmöinen lainaus Kesdepotin eräästä tutkimuksesta vuodelta 2014 oli se, että 1 tunti hyvää opetusta voi olla parempi kuin 3 tuntia keskivertoa. Että tavallaan se tuntimäärä itsessään niin ei sitten niin kuin tee ketään autuaksi. Et vaikka me tiedetään, että se kielen opiskelu ja kielen oppiminen vaatii aika paljon aikaa, ei se kielitaito synny näin. Ja niin kuin tässä aamulla jossain puheenvuorossa tuli, että se varhentaminen yksistään ei auta yhtään mitään, ei tietenkään. Ei sillä ole mitään merkitystä, jos me aloitetaan opiskella kieltä tai oppia kieltä 6-vuotiaana tai 7-vuotiaana tai 8-vuotiaana, jos siihen itse kielen oppimiseen ei käytetä yhtään se enempää aikaa kuin aikaisemminkaan. Mutta se, mikä me voidaan saavuttaa sillä, kun me aloitetaan se aikaisemmin, on se, että me luodaan niitä kielitietoisempia oppijoita ja kielen käyttäjiä, jotka pystyy hyödyntämään sitä ympäristön kielivarantoa ja pystyy siihen omaehtoiseen, siihen niin sanottuun implisiittiseen oppimiseen, eli siihen, että oppii vaikkapa kun lukee ihan jotain muuta, niin omaksuukin sieltä uutta sanastoa. Mutta se vaatii tietyn pohjatyön, jotta sen pystyy tekemään. Jos mä alkaisin nyt yhtäkkiä opiskella vaikka italiaa ja sitten mä kävisin 3 italian tunnilla ja sitten mä rupesin sen jälkeen lukemaan italian kielestä sanomalehteä ajatuksena niin, että opinpas tästä nyt lisää uutta sanastoa, niin eihän se niin mene. Mä tarvisin sinne paljon enemmän pohjaa. Mä tarvisin sinne tietoa siitä, miten italian kielisysteeminä toimii. Miten se eroaa mun jo osaamista kielistä, jotta mä pystyisin itse itsenäisesti oppimaan. No varsinkin silloin, kun me opetetaan kieltä nuoremmille tai tarjotaan sitä kielen mallia nuoremmille oppijoille, niin koska se nojaa pitkälti suulliseen kielitaitoon ja kommunikaatioon, ihan jo siitäkin käytännön syystä, että välttämättä lapsukaiset eivät osaa lukea äidinkielelläänkään, niin silloin sillä opettajan kielitaidolla ja kielen tuntemuksella on tosi suuri merkitys. Myöskin koska niitä oppimateriaaleja, joihin voisi nojata, niin niitä ei ole. Se asettaa myös opettajan kielitaidolle ja kielen tuntemukselle suuret vaatimukset. Kielen opettajat, me tykätään aika paljon puhua subjekteista ja adjektiiveista ja verbin taivutuksesta ja kaikesta muusta tämmöisestä hömpän pömpästä, joka on meille niin kuin kauhean hyödyllinen ja kätevä väline kielen opettamiseen. Mutta eihän sillä kielen käyttäjällä ja niin kuin sillä kielen käytöllä, ei sillä ole kielen käyttäjälle mitään merkitystä, että tietääkö se, osaako se sanoa lauseesta, mikä on subjekti vai objekti. Se on ihan hyvää yleissivistystä, juu. Kielen opettajina meidän täytyy se tietää, koska meidän pitää pystyä osata selittämään asioita ja meidän pitää pystyä osata analysoimaan kieltä eri tavalla. Mutta sen kielen käyttäjän pitää osata sanoa, että no, missä siinä lauseessa tapahtuu jotain ja mikä on ehkä tekemisen kohde, mutta ei sen tarvitse tietää subjekti-objektitermejä. Kun meillä on pienistä ja nuorista oppijoista kyse, niin me varmaan ajatellaan näin ihan vaistomaisesti. Ja tämä on tämmöinen mun henkilökohtainen pet peeve, että mä toivon, että se jatkuisi siellä myöskin myöhemmillä ikävuosilla. Mä itse joskus opettanut aikuisia kielenoppijoita,
ja opettanut heille englantia. Ja otin kunnia-asiakseni sen, että en käytä siellä ainuttakaan kieliopillista termiä, koska ei sillä ollut mitään merkitystä sen loppuviimeksen kielen käytön tai sen kielen oppimisen kannalta. Mutta tiedän, että en ole enemmistössä näiden mielipiteiden kanssa. Nämä on tosiaan ihan henkilökohtaisia mielipiteitä. Mutta tällaiseen ei voi nojata. Et ei voi tavallaan nojata sellaiseen selitykseen, johon on ehkä tottunut aikaisemmin. Toisaalta pitää tietää ja tuntea se kielelliset ilmiöt aika hyvin, eli pitää tuntea kielisysteeminä aika hyvin, jotta pystyy osoittamaan oppijoille, pystyy kiinnittämään oppijoiden huomion näihin kielellisiin ilmiöihin. Ja toisaalta, kun he itse havaitsevat erilaisia ilmiöitä, niin pystyy selittämään ja avaamaan niitä näille oppijoille. Ja tämän merkitys kasvaa siellä varhennetussa kielenopetuksessa. Mitä nuoremmista oppijoista on kyse, niin tavallaan sitä enemmän sitä sellaista tietoa ja kykyä pukea se sitten sille lapsen kielelle, niin opettajalta vaaditaan. Ja sen takia mä oon vähän tiukka pipolingvisti tässä kohtaa. No, kaksi sellaista keskeistä termiä, jotka tulee OPSissa ja joista me ollaan kuultu ihan varmasti jokainen väsymiseen asti, on toiminnallisuus ja kielitietoisuus. Ja toiminnallinen opetus, joka tavallaan kun lähtee miettimään sen perusteita, niin sehän on hyvin pitkälle sitä, mistä Ritva puhui kielikasvatuksesta puhuessaan. Ja sehän ei ole mitään uutta, vaan siellä on monia filosofisia ja psykologisia inspiraation lähteitä, kuten esimerkiksi Steiner tai Montessori. Ja meillä on ihan kouluja, jotka tavallaan tätä tällaista aatemaailmaa ja ajatusmaailmaa, opetusfilosofiaa toteuttavat. Ja sillä on yhtäläisyyksiä moniin eri ajatussuuntiin ja toimintatapoihin, eli jos ja kun olette lukeneet opettamisesta, kielen opettamisesta, niin olette varmasti törmänneet tällaisiin kuin tehtäväperusteisuus tai kokemuksellinen oppiminen tai tekemällä oppiminen tai ihan viimeisenä tämmöinen kuin toimintaperusteinen action-based lähestymistapa. Eli vähän riippuen siitä, että kuka puhuu, mistä kantimista puhuu, niin on nimennyt näitä asioita vähän eri tavalla. Mutta kaikki jotenkin linkkaa yhteen siihen, että sillä, nyt kun puhutaan kielestä, että sillä kielellä tehdään jotain, ja se kieli on jollain tavalla merkityksellistä, niin kuin Ritva sanoi. Me puhutaan toisaalta toiminnallisesta kielitaidosta, eli siitä, että mä osaan kieltä riittävän hyvin, jotta mä pystyn toimimaan sillä. Että kun se hotellihuone on vääränlainen, niin mä pystyn menemään respaan, ja mä pystyn siellä valittamaan ja sanomaan, että kuulkaas, nyt ei ihan homma pelitä niin kuin pitäisi, antakaa mulle uusi huone. Ja lopputuloksena mä saan sen uuden huoneen. Tämä on esimerkki toiminnallisesta kielitaidosta. Toiminnallinen opetus on sitten taas tarkoittaa sitä, että se on jollain tavalla merkityksellistä sille oppijalle. Oppija on aktiivinen toimija, se oppiminen syntyy siinä oppijan ja ympäristön yhteistoiminnassa, eli tällainen termi kuin sosiokonstruktivismi oli siellä Ritvan dioissa tässä aikaisemmin. Ritva myös mainitsi tarjoumat ja eli affordanssit tässä oppimisessa. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että vaikka että semmoinen hyvä metafora, jonka lainaan professori Hanneli Duvalta, hyvältä ystävältä ja kollegalta, hän on joskus luennolla käyttänyt sellaista, että meillä on niin kuin ovi ja siinä on kahva. Ja jos se on tuossa noin, se ovi ja kahva, niin se on tarjouma, se on affordanssi. Se on tuossa olemassa. Ja sitten kun mä tartun siihen oven kahvaan ja avaan sen, ja mulle aukeaa se ovi, siinä vaiheessa siitä tulee mulle resurssi. Mutta jos mä vaan seison näin, enkä tee yhtään mitään, katso vaan, että no joo, tuossa on tuommoinen ovi, lähdenpäs niinku ihan muuhun suuntaan tai seisonpa tässä möllöttelen, niin ei siitä tarjoamasta tule minulle yhtään mitään. Siitä ei avaudu mulle uutta ovea, siitä ei tule minulle resurssia. Ja oppiminen nimenomaan on sitä, että me huomataan näitä tarjoamia, me huomataan vaikka se kieli, ympäristössä, mitä meillä on, ja me tajutaan ne oppimisen tilanteiksi, jotta niistä tulee meille resursseja ja kielellistä pääomaa. Ja tämä on se, mitä erityisesti, kun meillä on nyt niitä pieniä oppijoita, mihin me pystytään niitä ohjaamaan niin, että siitä tulee toimintatapa, joka kantaa sitten taas läpi elämän. Ja se mahdollistaa sen, että sitä kieltä opitaan ja omaksutaan muuallakin kuin koulussa,
ja että sitä omaksutaan myös siellä kouluympäristössä, eikä vaan, että opettaja opettaa. Emödel liittyy tähän sillä tavalla, että mä rupesin miettimään sitä, että jos oikeasti, kun puhutaan aina siitä, että no enkuahan jokainen oppii joka tapauksessa, kun sitä on joka puolella, sitä tulee joka tuutista. No jos tämä pitäisi paikkansa, niin meidän seniorikansalaisista aika moni olisi hirveän sujuva englannin puhuja tai ymmärtäisi kauhean hyvin tiettyä englannin sanastoa, koska ne on katsoneet Emödelia tai Kauniita ja rohkeita tai Midsommarin murhia. Ja tämä ei perustunut mihinkään tutkimukseen, mutta sanoisinpa ihan tuollaisena kokemuspohjaisena villinä väitteenä, että ei pidä paikkaansa. Et ei se, että sitä on täällä, tarkoita, että se siirtyy tänne. Että mä edes huomioisin sitä tai että mä tajuaisin, että tässä on se oppimisen tilaisuus. Ja tämä on se, mihin toiminnallinen opetus tähtää. Ja tämä on se, mistä toiminnallisessa opetuksessa on kyse. Se, että me tehdään niitä tarjoumia tiettäväksi ja että me tuetaan sitä, jotta se oppija pystyy nämä tarjoumat siirtämään resursseiksi. Ja en malttanut olla laittamatta tänne tätä, että se toiminnallinen opetus ei ole vain haaraperushyppyjä. Että se voi olla niitäkin, mutta viime viikolla revin verkkarini, kun paikallisessa sanomalehdessä keskisuomalaisessa oli pieni uutispätkä tai pieni tämmöinen, ja toivon, että se oli vain toimittajan väärin ymmärrys, jossa kerrottiin, että Jyväskylän 3.-6. luokkalaisilta kysellään, miten toiminnallinen opetus on koulussa toteutunut. Ja sitten siinä oli annettu esimerkkinä, että no vaikkapa taukoliikuntaa ja muuta tällaista urheilullista toimintaa, mitä siellä koulussa on ollut, niin se on sitten sitä toiminnallista opetusta. Juu. Mutta se, että millaisena se kielenkäyttäjä kokee vieraan kielen ja onnistuu säätelemään siihen kohdistuvaa toimintaansa. Eli koenko mä, ymmärränkö mä, haluanko mä oppia sitä englantia? Onko mun mielestä niin kuin silleen, että vau, mahtavaa, haluan ymmärtää, mitä siinä Emödelissä sanotaan, tai haluan oppia edes muutaman fraasin sieltä. Ja nyt mä kuuntelen oikein tälleen hirveän keskittyneesti ja katson, että mitä se suomenkielinen käännös siinä oikein sanoo, ja sitten mä vaikka toistan sitä vähän tässä, ja voi vitsit sentään, nyt mä opin sieltä muutaman ilmauksen. Ja se siirtyy mun kielelliseen toimintaan, sitä kautta kielitaidon kehittymiseen, ja sitten seuraavalla kerralla mä pystynkin omaksumaan taas jo vähän enemmän, koska mulla on sitä kielitaitoa, mulla on sitä resurssia. Ja tämä on se toiminnallisen opetuksen niin kuin tavallaan perusperiaate. Jos mä koen sen vieraan kielen niin, että no ei mua nyt kauheasti kiinnosta tai innosta, että jos mä en ole nyt se Matti ekaluokkalainen, joka haluaa oppia kaikki vieraat kielet. Et jos mulla on sellainen olo, että no en mä nyt ainakaan ranskaa halua oppia, kun ne Suomen voitti jääkiekon lätkässäkin, niin en, siis tuolla MM-kisoissa, niin ei se ole ollenkaan kiinnostavaa minusta. Niin silloinhan tietenkään se mun toiminta ei suuntaudu sinne. Eli se, mikä tuli jossain näissä alkupuheenvuoroissa, on se, että sinne pitäisi jotenkin saada se kivuus ja se kiinnostus. Niin sehän on kanssa se yksi niin kuin hirveän tärkeä tämmöisen varhentamisen tehtävä. Se toiminta pitää jotenkin kokea merkitykselliseksi. Eli pitää jotenkin ajatella, että tästä on nyt mulle jotain iloa, tai mä voin käyttää ehkä tätä kieltä jossakin, tai että tämä toiminta, mitä mä tällä hetkellä teen, vaikka se sitten olisi sitä rastirataa, ja mä tiedän, että sitten kun on nämä kaikki rastit ratkottu, niin sitten löytyy aarre, ja mä saan sieltä palkinnon, niin se voi olla sitten se semmoinen, mikä tekee siitä merkityksellisen. Mutta myöskin se oman toiminnan arviointi ja säätely, ja se semmoinen oman oppimisen, ja sen omien oppimistilanteiden arviointi ja huomioiminen, niin liittyy tähän toiminnalliseen opetukseen. Et se on tosiaan paljon muutakin kuin sitä taukoliikuntaa. Ritva mainitsi omassa puheenvuorossaan tämän kielitietoisuuden, ja sehän on tietysti tärkeä osa kielitaidon kehittymistä. Siihen liittyy toisaalta käsitys itsestä kielen oppijana ja käyttäjänä, eli näitä samoja teemoja, mitä tuli siellä kielikasvatuksessa. Oma asenne siihen kieleen ja sen oppimiseen, että haluanko mä oppia ylipäänsä, miksi mä haluan oppia, mitä mä haluan tällä kielellä saavuttaa. Voi olla, että mä haluan oppia sitä ihan vain sen takia, että se nyt on tarjolla ja mä koen, että kaiken näköinen kielitaito on hyödyksi. Tai sitten mä haluan ymmärtää, että
mitä se Portugalin tyyppi lauloi siinä Euroviisussa, mikä voitti. Ja mä haluan oppia sen takia. Mutta kielitietoisuutta on myöskin huomio kielessä ja sen ilmiöissä. Missä kaikkialla sitä kieltä on, miten se kieli toimii? Millaisia systeemeitä, millaisia rakenteita, millaisia... Miten se sanasto toimii? Mitä se kieli on syönyt? Mitä kaikkea sieltä löytyy? Kielessähän on, siellä ei muuta olekaan kuin kiinnostavia ilmiöitä. Kielen opettajalle ne on tietysti ihan itsestäänselvyyksiä, että totta kai kaikki vaikkapa idiomit on hirveän kiinnostava ilmiö kielessä. Tai vaikka vertauskuvat, tai vaikka se, että millaisilla sanoilla, mä oon itse sanastotutkija siis, millaisilla sanoilla me vaikka viitataan säätiloihin, tai miten monta sanaa meillä on sille lumi-ilmiölle, jota on ihan riittämin nähty tänä vuonna. Kaikkiin tällaisiin ilmiöihin. Mitä mä voin tehdä kielellä ja mitä mä en voi tehdä? Mihin se kieli taipuu? Se kuuluu kielitietoisuuteen. Ja toisaalta sitten kaiken näköinen osallistuminen toimintaan ja tekemiseen. Kun me puhutaan kielitietoisuudesta ja lapsista, niin silloin tietysti kielten havainnoiminen omassa ympäristössä. Niitähän löytyy jokaiselta kotoa ruokakaapista kieliä, pilvin pimein, ei tarvitse sanoa, ei tarvitse mennä nettiin. Usein tuon ikäisillä ruutuaika on aika rajoitettu, mutta ei tarvitse tehdä edes sitä. Ei tarvitse blokata vieraalla kielellä, riittää, että menee sinne ruokakaappiin ja kurkkaa sieltä. Tämä, mikä tuli jo aikaisemmin, on tämä vähäisenkin kielitaidon käyttö oikeissa tilanteissa. Se, että rohkaistaan siihen, että heti kun osaa sanoa siihen hello, my name is, ja vaikka ei se osaisikaan vähän sinne päin, niin anti mennä. Erilaisten kielellisten ilmiöiden tarkastelu ja sitten toisaalta se semmoinen vaihtelun hyväksyminen, eli se, että me päästäisiin siitä eroon, että meillä on se yksi ainoa oikea normi. Että ei tarvitse miettiä, että hyväksynkö mä sanakokeessa synonyymin, enkä kun oppilas ei olekaan tuottanut sitä sanaa, mikä oli siellä oppikirjan kappaleessa. Tältä keväältä erästä Facebook-ryhmästä bongattu kysymys. Että tämmöinen vaihtelu, jota meillä hyvin paljon on kielessä kuin kielessä. Ja sitten toisaalta tämä oppimisen taidot. Sitä voi opettaa. Millä tavalla kieltä opitaan? Millä tavalla sitä havaitaan? Niin se opettamaan oppiminen on semmoinen pääoma. Se on oikeastaan se suurin pääoma. Se on ihan yksi hailee, paljonko sitä kohdekieltä siellä varhaisessa kielen oppimisessa opettaa. Mä ajattelisin, että toi oppimaan opettaminen ja oppiminen, niin se on se huomattavasti suurempi etu. No tuolta noita, mitä ei voi tehdä, niin niitä on tässä jo aika tavalla tullutkin. Lokeroida kieliä liittyy tähän, mistä oli puhetta, monikielisyyteen, monikulttuurisuuteen. Meillä jokaisella on erilaisia kielellisiä resursseja ja niiden huomioiminen siinä kielen oppimisessa ja kielitietoisuuden kehittymisessä. Et ihan lähtien siitä, että no mitäs siellä jo niinku on siellä plakkarissa olemassa, niin se on jo semmoinen aika hyvä lähtökohta kielen oppimiselle. Opettajalta tämä vaatii tietysti hyvää kielitaitoa ja tajua ja tietoa kielestä systeeminä. Mutta se vaatii myös tilannetajua ja heittäytymistä ja kykyä tarttua kaiken näköisiin oppimistilaisuuksiin, joita siellä erilaisissa tilanteissa tulee. Mutta se vaatii myös sitä, että miettii, että mitä mä ajattelen kielestä ja kielitaidosta. Se vaatii myös sitä, että osaa siirtää sitä kommunikatiivista osallistavaa opetusta myös sinne varhaisvuosien jälkeen. Ja sitten toisaalta se, että se kielitietoisuus ja kielen oppimiseen ohjaaminen, koska me kaikki tiedetään, että niitä kielen tunteja siellä koulussa on joka tapauksessa niin vähän, että toimivaa, sellaista ihan oikeasti toimivaa kielitaitoa ei pysty niissä tuntimäärissä saavuttamaan. Tarvitaan sitä informaalia koulun ulkopuolista oppimista. Mutta se ei tapahdu itsestään, se ovi ei aukea itsestään, vaan oppija tarvitsee apuja siihen, että se tietää, miten siihen kahvaan tartutaan ja miten se ovi aukaistaan. Kaikkein parhaimmillaan me voidaan saavuttaa, ja tämä on nyt minusta tuhannen taalan paikka, että tätä kielen oppimista lähdetään varhentamaan, koska nyt me voidaan samalla tässä päästä eroon vähän niistä semmoisista luutuneista kielikäsityksistä ja kielitaitokäsityksistä ja opettaja-opettaa käsityksistä. Ja me saadaan ehkä kielen käyttäjiä, jotka reippaasti avaa suunsa kuin asiaa, eikä ne jää miettimään, että tuliko se nyt oikea propositio tai tuleeko tähän artikkeli vai ei, tai mikä se siitä an auf hinterin neben über ja niin edelleen litaniasta tulikaan tähän ja tuleeko sen kanssa datiivi vai akkusatiivi. Eihän sillä ole loppupelissä mitään merkitystä.
Me saadaan kielenkäyttäjiä, jotka havainnoi ympäristöään ja sen kieliä ja omaksuu kieliä itsenäisestikin. Ja sitten sellaisia kielenkäyttäjiä, jotka näkee sen kielitaidon tarjoamat mahdollisuudet. Ei niinkään se, että no kas tässä Suomen talous nyt lähtee nousuun ja kasvaa ropisemalla vienti, kun mä opiskelen tässä kieliä, vaan näkee ensisijaisesti itselleen ne merkitykset. Ja sitä kautta siitä sitten ropisee sinne Suomenkin laariin. Haluaa kartuttaa kielitaitoa määrällisesti kuin laadullisestikin. Että säilyy se semmoinen uteliaisuus kieliä kohtaan. Ja toisaalta sellaisia kielenkäyttäjiä, jotka tuntee itsensä kielioppijoina ja pystyy arvioimaan omaa oppimistaan ja osaamistaan. Mulla kello täällä tikittää, mutta saanko mä ihan muutaman minuutin vielä käyttää? Kiitos. Mä näytän muutaman kuvan tuolta meidän kielileiriltä ja kerron vielä vähän kokemuksia siitä. Meidän OPE-opiskelijat siis toimii täällä kielileirillä ohjaajina. Siellä on alakoululaisia lapsia, osallistuu sinne leirille. Ja sitten siellä on sekä kielenopettajaopiskelijoita että luokanopettajaopiskelijoita, jotka toimii tiiminä. Ideana siinä on se, että niillä kielenopettajaopiskelijoilla on yleensä sitä kielellistä tietämystä ja toisaalta sitä kielipedagogiikkaa ja luokanopettajaopiskelijoilla on sitten enemmän tätä lasten kanssa toimimista. Ja siellä kanssa nämä meidän opiskelijat joutuu heittäytymään. Ja se on aika huikeaa aina nähdä, kuinka siellä jotkut menee todellakin mukavuusalueensa ulkopuolelle, aika reippaasti ja rohkeasti. Mutta se, mikä minua on opettajan kouluttajana herättänyt, on se, että siellä on ollut aika monen opiskelijan kommentti, että tosi kiva, kun täällä pääsee tekemään sellaisia asioita, mitä ei sitten koulussa voi. Mutta okei, no kerroppas nyt mulle, miksi koulussa ei voi. No kun ei siellä ehdi. Ja miksi siellä ei ehdi? No kun pitää mennä se oppikirja läpi. Ja voitte arvata sitten, millainen keskustelu tästä lähtee vyörymään. Eli se edelleen meillä saattaa siellä opettajakoulutuksessa, opettajaharjoittelussa olla, vaikka meillä on fiksuja nuoria opiskelijoita, jotka on varmasti jo olleet vaihdoissa ja on kasvaneet ihan erilaisessa maailmassa kuin 70-luvun lapsi on kasvanut. Mutta siitä huolimatta se ajatus on tämä. Kiva, kun voi tehdä kaikkea, mitä koulussa ei voi ja mihin siellä ei ole aikaa. Joku klikkaa. Lapset ei mieti eikä kysele, onko tähän aikaa. Lapsetkin usein kyllä sanoo, että tämä on kiva, kun tämä on niin erilaista kuin koulussa. Ja se kyllä kas pistää vähän miettimään. Ja se ei tarvitse olla mitään kauhean kummaa ja suureellista. Eli tässä on nyt vasemmalla näkyy hienoja Ranskan nähtävyyksiä. Siinä on Pariisin nähtävyyksistä Notre Dame, Riemukaari ja vähän Eiffeltorniakin näkyy. Suurilla resursseilla, Mäntylän tyhjillä maitopurkeilla. Askarreltu tällaisia. Käyty samalla vähän läpi sitten Pariisin nähtävyyksiä ja sitten sellaista matkailusanastoa. Siellä on tullut ruotsiksi satuja. Ja nyt muistutan taas, että lapset eivät suinkaan osanneet niin sanotusti ruotsia ennen tätä leiriä. Mutta kyllä siellä hyvin vad drömde du om meni perille ja piirrettiin kuvia sitten siitä, että mistä olikaan nähty unta. Viimeisessä kuvassa siellä sit on jonkinnäköinen kirjoitusharjoitus, mutta vähän eri tavalla tehtynä kuin normaalisti. Kauppaleikkejä, sirkusta eri kielillä ja sitten siellä Ranskan ryhmä yhtenä vuonna mietti stereotypioita ja sieltä tuli kokinhattuja ja Hercule Poirot-viiksiä ja sitten siellä tehtiin suklaamusseja ranskankielisellä reseptillä. Oli kuulkaa aikamoinen halu saada ymmärtää, että mitä siinä reseptissä luki, kun tiesi, että sitten päästään tekemään sitä mussea. Kyllä hyvin saatiin selville ranskankielisen ruoanlaitto-ohjeen salat siinä, kun riittävästi oli motivaatiota. Mä lopetan tämän lainaukseen yhdeltä lapselta, joka oli siellä leirillä pikkusen vastahakoisesti alun perin. Koska tämä on kesäkuun ensimmäinen viikko, vanhemmat on usein vielä töissä. Kielileiri, mikä ihana kasvatuksellinen paikka laittaa ne lapset viikoksi. Tosi näppärää, siellä saa vielä lounaan ja ne oppii vielä kieltäkin siellä. Lauri oli leirillä, koska vanhemmat oli laittaneet sen sinne. Ja sitten siinä torstain perjantaitiellä, me ollaan kerätty sellaista pientä tutkimusaineistoa täältä sekä ohjaajilta että näiltä lapsilta. Niin Lauri totesi, mä vähän editoin sitä ton S. Surkein sanan alulla oli yksi P-alkuinen sana, mutta en kehdannut kirjoittaa sitä tähän. Lauri totesi, että no mä luulin, että tästä tulee mun koko kesän surkea viikko, mutta tämä taitaa olla kaikkein kivoin. Kiitos.